Hyvää iltaa rakkaat radion katselijat ja television kuuntelijat. Pääsemme seuraamaan erikoista tapahtumaa, joka on siis oikeiden aitojen hevikööriien nauhoitusta. Hevikööreihin kuuluu tietysti juoma. Juomaa täytyy olla. Ja totta kai myöskin iso kasa rumia miehiä. Amelaama. Kyllä. Iso kasa rumia miehiä, jotka huutavat ihmeellisiä sanoja ja tunnuslauseita ja muuta typerää. Katsotaan, mitä tästä tulee. Metallia sydämessä. Metallia oluessa. Noni, metallin sydämessä. Niin. In the heart of the metal. Siinä oli oikea heavy kuoro laulanta. Pasi, saaks tosta? No niin, korona oli siinä. Koko petsata. Harmonizer peli. Ai ai ai. Hoppa. Editointi virhe vai proga? Raging machine, one who survives. Together we rule! Hei! Näin! Yes! Hei! Raging machine! Metalli sydämessä! Aleksin laulukoulu. Joo, siis niinku tämmönen salaisuus, tosi korkean äänen laulu, se löytyy tästä, ilman paitaa. Mä menin jo! Se voi tehdä myös näin. Mennään vaan. Aina! Aina valmis. Sanat! Joo! Mitä se oli? My game machine! One who survives, together we rule. Okei, okay. Niin. Yes. Together we rule tulee sieltä alemmalta säädellä, että se pitää. Noin. Muistakaa hieronta. mut mulla on toinen. Yes. Joo. Kun poltin liikaa tupakkaa, lapset, älkää polttako. Tai käy näin. Kummaijaa, my lord. Sumenuus, eduruus, ekstramuus. Sumenuus, eduruus, ekstramuus. Sumenuus, eduruus, ekstramuus. Supernuus, eduruus, ekstramuus, maksimuus! Kummaijaa, my lord. Kummaijaa. Miksei sun äsken pitänyt pitää tätä sormea tossa? Vaikea kysymys. Oliko se siinä? Tää
on periaatteessa sama kaikkien musiikin tyyleihin, että saadaan lihan slapsimus. Mutta on tyyleissä pieni ero, ja näin avataan heavy laulaa varten ääniä.